Kui? Me mennään pelaa. Kui? Nyt we are going to play. Joo, ok. Ei tuu. Ei tuu. Apila lähtee. Noin. Ja nelonen. No sit happy face. Mm. Kato nyt kun ne spinnaa. Niin kato sieltä. Veeti on. Nyt missä sit kasino? Nyt tuu kasino. Mä väärin nyt kaikki sai nauraa kun ne kattoo. Sä kusit kasi. Eihän kysy, mä menen nelonen, ei se sen takia haittaa. Ai niin joo. Okay. En mennyt kasi tuplais kokonaan. Puoli tuplais. Kutonen ulos. Näytä rahat. Tää sun videos kusee. Ei mitään. Yks hyvä. Paljon meni. Pelivaraukset. Ei mitään. Jos sä menet ylös, eikö yli? Tää pitää aina kuvaa. Kato mun. Ei jakele tää kohdassa. Ei jakeri, väri suoraan. Mitä vittua, väri suoraan? Väri suoraan. Perkele! Ei. Toi oli muuten hyvä kuva. Toi muuten meni. Happy face. Yeah. Mä katsoin, että tulee väärin, sit kato väärin suoraan, se oli vitu silmi. Kato, neloset siitä vielä perään. No niin vittu! 4 euroa. 8 euroa. Kelakko ois ollu ekenpano, siitä ois saanut rapsahtanut. Sit väärin. Oli muuten niin. Melkein. Ketä se syö? 12 euroa. Kato, nyt kun oli se kili se. Todistetaan, että mä annan teille provii. Kato. Kädet alle. Veeti kädet alle. Mä en oo kovi antelias. Ui. Paljon ah hei, kiltaa patko. Ja nyt happy face.